seuraavan 100 vuoden aikana mä toivoisin, että koulu todellakin muuttuisi edes hieman enemmän kuin mitä se on muuttunut viimeisen 100 vuoden aikana. Että me oikeasti löydettäisiin digitalisaatiosta ja uusista oppimisympäristöistä niitä mahdollisuuksia, jotka purkaisivat sen koulun toimintakulttuuria ja avaisi koulua tähän niin nopeasti muuttuvaan yhteiskuntaan. Ja tämän toiveen takana on se, että mä toivon, että seuraavan 100 vuoden aikana koulu tekisi yhteistyötä aktiivisesti yhteiskunnassa muiden toimijoiden kanssa.